No niin, eli sitten on vuorossa Airsoft Haikapa pistoolikokoelman esittely. Ja vähän tämmöiseen poikkeavaan videoon nyt päädyin, koska viimeinen pelivideo ei aivan onnistunut. Kamera oli suunnattu vähän huonosti ja sitten vielä kameran kuvakulma oli turhan kapea, niin aika harva kohtaus oikeasti onnistui. Mutta sieltä täältä jotain. Eli tässä on ihan Maruin vakio Gold Matchi. Käytän yleensä tätä, kun testaan jonkun yksittäisen viritysosan vaikutusta. Eli ensin ilman viriosaa ja sitten sen kanssa. Sitten tässä taustalla on näitä koottuja vehkeitä. Tämäkin oli alun perin Maruin Gold Matchi. Alkuperäisestä on enää jäljellä tämä Frame runko-osa. Keittiön takana! Tää on ihan tyylikäs projekti ollut. Tässä on Edgen valmistama alumiininen luisti, teräksinen ulkopiippu ja sitten tämä lainettu Magwell. Täällä on sitten sisäosina. Hoppikammio on TTI:n. Tää on hoppikammioksi ihan kohtuuhintainen ja kuitenkin se paras siinä mielessä, että sillä pystyy saamaan hoppikumin painamaan hyvin tasaisesti ja tällä pystyy nostamaan tosi raskaitakin kuulia. Eli jos joku hoppikammio pitäisi Haikapaan valita, niin tämä TTI on kyllä yksi, mutta sitä ei saa Suomesta. 9! Oikealla puolella on 7! Hautaoyssä on lisää! Yleisimmin käytössä olevat Maple Leafit ei ole niin hirveän hyviä. No toki ne on parempia kuin alkuperäinen, kun hoppirullasta pystyy säätämään enemmän kireyttä, mutta niissä paine- ja käsivarsi tuppaa vääntymään käytön myötä ja sitten voi kuula lähteä vähän kiertymään vinoon. Kuka lähtee ihan tosta reunasta? Mä voin mennä sieltä. Tai siitä jostain konepeliltä. No sitten tässä on ihan vaan yksi tämmönen short stroke bufferi. En oo short strokeannut sen enempää, eli tää on lähinnä pehmuste. Tekee niin, että kun ampuu, niin luisti ei mene niin pitkälle taakse. Se vähän lyhentää sitä luistin liikeaikaakin. Ja toisaalta se toimii pehmukkeena. Pehmukkeena tulee vähän vähemmän rasitusta ammuttaessa. Näitähän voisi laittaa useamman pötköön. Mutta yhdellä on nyt tässä mennyt. Sisäpiippu on ihan tavanomaisen mittainen. Ja sen takiahan tämä ei ammukaan niin hirvittävän paljon tehokkaammin kuin tämmönen ihan virittämätön. Koska kyllä se on se piipun pituus, joka eniten vaikuttaa siihen lähtönopeuteen ja joulemäärään. Näillä kaikilla paremmilla suuttimilla ja blowback uniteilla ja sen semmosilla on hyvin marginaalinen vaikutus. Ne on lähinnä kestävämpiä kuin alkuperäiset. Tää kahvahan tässä sitten on ihan tämmönen halpa. Kauka on noin 20 € maksanut. Se oli alun perin musta, mutta mä spray-maalasin sen. Sitten tässä TTI:n hoppi yksikössähän on sellainen jännä
erikoispiirre, että sen voi ja pitääkin käytössä kiinnittää tänne. Se fiksoidaan kiinni tuohon runkoon. Se pääsee liikkumaan. Täällä on tämmöinen kuusiokolo. Jos se jää kiertämättä ihan kiinni, niin se ruuvi voi olla vähän törröllä ja sitten kuulansyöttö voi kärsiä. Siellä on sitten ihan tommonen keltainen Maple Leafin Decepticon kumi. Tässähän ei mitään semmosia isoja tehopäivityksiä siis ole, kun piippu on ihan normaalin mittainen. Hyvin tää ampuu. .014 joulea, 1.018 joulea, 0.997 joulea, 0.998 joulea. No sitten on tää tehokkain pyssy. Tää Kronotti eilen kesäpäivällä lähes 1.5 joulea, niin ei pystynyt tällä pelaamaan. Eli tää oli alun perin ihan käytettynä ostettu Armorer Worksin Wind Velocity, se musta versio. Tähän on vaan nyt laittanut käytettynä ostetusta Maruin haikapasta tämän rungoon. Eli siis niin päin menee, että Maruin runkoon pystyy laittamaan myös Armorer Worksin ja VEn slideja, mutta niin päin ei, että noiden muiden valmistajien frameen voisi laittaa Maruin tai Maruille tehtyjä custom slideja. Ja mikä tästä nyt tekee sitten niin tehokkaan? Tässä on 20 sentin sisäpiippu. Se on toi Maple Leafin piippu. Tässä on vähän tämmönen suoja, että en kolhi sitä kärkeä, se vähän tulee tuolta ylikin. Sitten siihen vaan laittaa jonkun äänenvaimentimen tai tracerunit päälle, niin eipähän kentällä. Rekylioosi tässä on ihan vakio. Tässä pitäisi olla vähän pitempi rekylioosi kuin Maruin. Nyt on pari noita buffereita. Maple Leafin hoppikammio ja tää on hyvä tää Maple Leafin hopin säätörengas, koska sillä pystyy säätämään paljon kireemmälle, eli enemmän hoppia kuin Maruin omalla. Nämä muut sisukset on ihan Armorer Worksin niitä vakioita. Ja nehän on kestävämmät kuin Maruin vakio-osat, koska valmistaja ainakin lupaa, että näillä saa ampua myös hiilidioksidilippailla. Mutta tää on todellakin tykki. 0,3 gramman kuulat. Lähtönopeus 97 ja 1.4 joulea. Perus green gassi. Ja huoneen lämpö. Lais vielä pari. Oho, 2.11 joulea. Tämän vehkeen kanssa pitää olla varovainen. Tähän kävisi ihan demarista. 1.537. Tässä nyt on vähän varianssia, mutta on nämä kaikki silti kyllä kovia lukemia. 2.1 joulea. 1.55. Eiköhän toi riitä nytten demonstraatioksi tällä kuulapainolla. Sitten tässä on vielä noita Nimrodin 0,4 grammasia. Näytetään niillä vielä. Elikkä tämmösiä. Niitä on tässä toisessa lippaassa. Laitetaan vaan tuohon ammo. Ja sitten tuossa
0,4. Yksi 1,463 joulea. 1,567 joulea. 1,637 joulea. 1,623 joulea. Ja vähän esimerkkiä, että minkä takia näitä lähtönopeusrajoja on. Tässä on ihan tämmöiset vanhat jostakin Biltemasta ostetut työsuojalasit. Tämmösiähän ei saa käyttää Airsoftissa ja tässä on syy. Oho, se kesti. Nämä on kistetut vähän paremmat. Siellä lommo jäi. Tää onkin sitten jotain hyvää muovia. Otetaan tuohon joku muu tuhottavaksi, vaikka ihan tämmönen kivennäisvesitölkki. Tyhjä, katsotaan mitä käy. Meni läpi. Toiselle puolellekin reikää. Kyllä tää alumiinitölkistä läpi menee. Sitten tämmönen. Ja sitten on tämä. Tässäkin on ihan alun perin käytettynä ostetun Marui-runko. Siihen on sitten VE:n haikapasta otettu tää luisti. Kuulotorissa tosiaan ihmiset myy pikkuvioista kärsiviä aseita aika edulliseen hintaan, että välillä tulee tehtyä ihan löytöjä. Yksikin Haikapa Gold Match, minkä ostin, sain ihan pilkkahinnalla. Siinä oli kuulemma jotain syöttöongelmaa, mutta puhdistin ja rasvasin aseen sisältä, niin ei siinä mitään syöttöongelmaa oikeasti ollut. Ei vaan oltu huollettu. Sain ihan pikkuhinnalla. Osu! Tässä on tämmönen minigranaattiheitin. Oikeastihan tää on aika turha. Mä en oo koskaan tällä saanut ketään napattua kentällä. Yrittänyt olen kyllä, mutta se on ihan hauska. Onko valmis? Aika kiva. Tässäkin on sitten pitempi tämä sisäpiippu, niin sen suojana on tämmöinen amplifier, eli äänen voimistaja. Suojaa tuota sisäpiippua ja tekee niin, että laukaukset kuulostaa vähän voimakkaammilta. Tässä taisi nyt olla 15 senttinen tämä sisäpiippu. Sekin tekee lähtönopeudesta. Eilen teki kesäpäivällä semmoisen, että se oli siinä ja siinä 1,2 joulen rajoilla. Että 0,3 gramman kuulat. 1,217 joulea. 1,241 joulea.
1,223 joulea, 1,25 joulea. Nine Ballin valmistama tämmönen lisäkisko. Tää oli ihan hyvä ostos, muistaakseni käytettynä tämäkin. Juurikin tässä aikaparungossa ei ollut niitä reikiä tuolla pohjalla, että olisi saanut nämä 2 ruuvia kiinni, niin sitten ne piti vaan porata itse. Maruin metalli on kuitenkin jotakin sinkkivalosta ja se on aika pehmeitä, että ihan perus käsiporalla upposi helposti reijät siihen. Gold Matchin runkoonhan tätä Nine Ballin systeemiä ei saa kiinni, koska siinä on ihan omanlainen se framein pohja. Tää on tämmönen. Tää on sitten ruuveilla tuolta sisältä kiinni. Siinä on ne itse poratut reijät. Tässäkin on sitten ihan kaukaun rekyylijousi, pari bufferia. Ja mitä tää jäykempi rekyylijousi tekee, se on tosiaan ammuttaessa jäykempi jousi tekee niin, että rekyyli on pikkusen ehkä pehmeämpi, kun luisti ei niin kovasti iske taakse ja se palauttaa luistin nopeammin siihen etuasentoon. Osu. Ja tässä on myös tämä sama Maple Leaf. Se on parempi siis kuin alkuperäinen kammio, mutta sitten se TTI olisi kuitenkin se kaikista paras. Ja nyt missään nimessä käytä sitä kuin vain yhdessä haikapassa. Sen voisi aina vaihtaa, jos siltä tuntuu pistolista toiseen. Mutta tärkein on sitten se hoppikumi. Niin siellä on tämmöinen nyt musta kumi, eli tää kaikista jäykin. Nehän menee aseen lähtönopeuden mukaan, että mitenkä jäykkä kumi kannattaa valita. Tää musta on isoimman lähtönopeuden omaaville aseille, mutta vaikka tää nyt tämmönen keskitehoinen, niin kyllä tää on hyvin pelittänyt. Se on hyvä. On testannut erilaisia ja toi nyt on sinne jäänyt, vaikka se ei nyt ihan välttämättä optimivalinta olisikaan. No sitten on viimeisena tämä Worskin haikapa. Tää on tää pienempi kokoinen 4,3. Tässä on kanssa toi Maruin haikapan kahva ja runko. Kävi siis sillä tavalla, että halusin tehdä alun perin tästä pinkimmän ja laittaa pinkin liipasimen, mutta se istui huonosti siihen Worskin omaan runkoon ja Worskin kahvan materiaali ei tuntunut hyvältä, se oli jotenkin oudon tuntusta muovia. Niistä laitoin tämän Maruin ja siihen nämä osat istu sitten hyvin. Worskin käyttämä alumiini ei välttämättä ole mitään kovin hyvää. Tämä tipahti piippu edellä noin metrin korkeudesta maalle ja sitten ulkopiippu napsahti poikki. Nyt tähän on vaan laitettu Maruin Gold Matchista tilalle piippu ja se toimii siinä hyvin. Kierteitähän muuten, tai kierreadapteria ei periaatteessa tähän Gold Match piippuun saa, mutta jyrsin vähän sieltä muovia ja sitten superliimaa, niin sen saisi ihan hyvin ja se pysyy. Sama myös tässä Armorer Worksin mustassa haikapassa, että tähänkään kierreadapteria ei normaalisti saisi, mutta vähän jyrsit metallia sieltä pois ja
superliimaa, niin se kyllä pysyy. Sitten on se Armored Worksin Dual Tone Wind Velocity, johon saa suoraan iskettyä kierreadapterin. Lokki on tuossa keskellä. Tässä. Hyvä. Sulla jostain en näe yhtään. 3 ikkuna. Ai saatana, osu! — 15 rakennuksen ikkunasta. Keltainen. Keltainen. Vähän juoksee tonne. Hiljasta. Juu. Osu! Raato!